ongelma on se, että kun pakki menee hyvin päälle, eli tähän suuntaan tämä vipu, mutta sitten kun antaa kaasua lisää, niin silloin siinä vaiheessa se rupeaa raksuttamaan. Okei, okay, don't press directly. Eli nyt on neutraali. Ja pakki menee kyllä hyvin päälle. Nyt on pakki päällä. Nyt on pakki päällä, annetaan kaasua. Ja tää on lopputulos. Eli tää on nyt neutraali. Neutraali ja pakki päälle. Ja rupeaa raksuttaa. Ei muuta. Kiitos.